Moi kaikille! Se olisi osa 3 tätä Soliferin kunnostusta. Ja jos haluat nähdä tämän vielä kokonaisempana, niin kato jaksot 1 ja 2, niin siinä nähdään, että miten ollaan päästy tähän vaiheeseen. Tässä jaksossa me katsotaan nyt se moottori, eli puretaan se. Me katsotaan, mitä osia me tarvitaan vielä ja tilataan ne osat. Ja miten tosiaan tämä runko päättyi tähän ja näytetään vähän tämän rungon osia muutenkin niin tässä jaksossa. Ja kiitos kaikille niille, jotka on kommentoinut tuohon videoon. Niitä on tullut yllättävän paljon ja niistä on ollut apua. Ja tässäkin tulee tuon moottorin osalta kysymyksiä, niin jos jaksatte, niin olisi kiva, jos kommentoitte. Mennään katsoa sitten sitä, miten se moottori purkautuu. Kun tässä talvi painaa päälle, niin musta tuntuu, että mä teen ton rungon nyt ennen kuin rupeaa lumet tulee, niin sit se on vaikeampaa. Tuohon hiekkapuoluskaappiin mulle ei mahu kuin noin pienemmät osat, mutta nämä isommat osat niin mun täytyy käsitellä tuossa pihalla. Niin otetaan siitä ruosteet ja maalit pois. Ja sehän tapahtuu hyvin helposti, elikkä ja noin. Eli siinä ne nyt on putsattuna. Se oli nopea homma. Me hiekkapuhalla vielä tuolta noin saumat, mihin mä en päässyt käsiksi. Esimerkiksi nämä kolot ynnä muut, niin sieltä otetaan vielä noin pintaruosteet pois. Niin toi kolo. Ja näin. Näissä ei mitään, runko oli oikein hyvässä kunnossa. Saattaa olla, että mä fosforilla vielä käsittelen noin pintaruosteet tosta. Koska mä en ole varma, pääsikö mä riittävän syvälle, niin varmistetaan se. Noissa ei ollut mitään, takahaarukassa ei ollut yhtään ongelmaa. Rungossa ei oikeastaan ollut yhtään ongelmaa. Tää nyt oli, tää alarunko oli sellainen pieni ongelma. Ja lähinnä tässähän nyt on se, että otetaan tuolta puolelta. Niin tää on vino. Täältä ihan fine. Täältä se heittää noin puoli senttiä. Ylöspäin about tosta kohtaa on kääntynyt tonne taakse. Eli tämän puolen tappi on osunut joskus aika kovaakin maahan. Ja todennäköisesti nämä hitsaussaumat on täältä haljennut, niin on perua siitä. Joku on yrittänyt hitsaa tätä vähän huonoa menestyksellä ja vähän huonosti hitsaamalla, niin nämä on halki täältä. Eli noita täytyy hitsaa uudestaan. Mutta tää pitää saada ensiksi suoraksi, koska tässä on pieni pituusero myöskin tässä suunnassa. Johtuen siitä, että toi on kääntynyt. Se on vähän niin kuin sit vaan vängätty sinne paikoilleen. Se moottori oli yllättävän tiukka ja se johtuu siitä, että tääkin on tosta taipunut toi kiinnike sisäänpäin, koska toi putki on kääntynyt tänne päin. Ne korjaantuu siinä samalla. Myös nämä oiotaan, nämä molemmat taaksepäin näistä jalkatappien paikat. Eli molemmat jalkatappit on joskus osunut vähän turhan tuolla maahan. Ja mitä tähän tulee muuten, niin kun tää on päästänyt vettä tuolta välistä, tuolta murtumasta, niin tällä puolella oli muutama ruostereikä, jotka mä hitsaan kanssa umpeen sit. Ja mä varmaan vahvike hitsaan tosiaan nämä kiinnikkeet. Tai ne kiinnitykset vielä lisäksi, koska se moottori ei ole kiinni ton päällä, niin siihen mahtuu kyllä. Tulee parempi kuin uusi. Nyt me lähdetään sitten seuraaviin hommiin. Siitä se lähtisi. Eli tärkeintä on painaa oikeasta kohtaa, että muuten tulee vaan enemmän tuhoa. Ja nyt me pikkasen vielä lämmitetään tota kohtaa, mistä me halutaan se taipuvan, niin se taipuu sitten paremmin. Joo, nyt mä oon ihan tyytyväinen tähän runkoon. Ja tässä koeistutaan sitä
Ja suoruuden suhteen mä oon nyt aika tyytyväinen. Täällä ei ole heittoa käytännössä mitään. Eikä myöskään toisella puolella. Eli se on nyt niinku suora. Ja nyt nämä kiinnikkeetkin tässä, kun näähän oli ihan julmetun tiukat, niin nyt nämä istuu ihan niinku paikoilleen. Ja sitten seuraavaksi mä nyt hitsaan nää kokonaan uusiksi, mä putsaan ne, nehän on irti tosta vielä, kuten näkyy tosiaan se istunut vielä paikoilleen. Mä hitsaan ne uudestaan ja mä vahvike hitsaan ne. Tässä on runkoa taas työstetty. Saadaan nämä isot 3 kokonaisuutta ennen talvea pinta valmiiksi. Tässä ihan pieniä korjauksia joutuu tekemään. Eli tämä on vissiin aika yleinen, että tässähän on nämä nypykät kireyden säätöön. Ja täältä toiselta puolelta se oli kokonaan kulunut pois. Ja eihän sitä ketjua saisi kireelle sillä, eli mä hitsasin tähän uuden nypykän ja hioin sen kutakuinkin OEM-muotoon. No, ei se nyt ihan oo. Vähän pyöreämmät reunat tossa, mutta pointti on siinä, että se tarttuu tuohon kärkeen se säätö. Ja tämähän oikastiin, koska se oli vähän vinossa, se on nyt oikeassa kohtaa. Muuten tää on putsattu kauttaaltaan. Tuolla on rungossa pienet naarmut. En tiedä lähdenkö kittaamaan. Ja puslet tässä on ihan hyvässä kunnossa vielä. Näissä on aika vahvat puslet. Selkeästi, että tää on nyt puhallettu kokonaan metallille ja siitä on hyvä lähteä maalaan. Tää alarunkohan suoristettiin. Eli tää on nyt suora ja täältä on hitsattu nämä uusiksi vahvemmin kuin alun perin. Ja täällähän oli, tämä todennäköisesti kittaan, tässä on pari monttua vielä. Mutta täällä oli muutama ruostereikä, että me joudun tätä aluetta aika paljon hitsaamaan lisää. Ja sitten täältähän hitsattiin kanssa nämä, mistä se oli päässyt katkeamaan. Ja tää on tosiaan sovitettu tuohon päärunkoon, että se siihen istuu. Ja nämä istuu nyt linjassa nämä, kun tää suoristettiin. Niin tuo moottorin positio on nyt niin kuin oikein, millä se tulee kiittoon. Päärungossa tää on kans nyt putsattu, niin tässä ei oikeastaan muuta ollut kuin tämä rajoitin tässä. Ja tää on ilmeisesti semmonen, että tää kuluu ajan myötä. Mä rupesin miettimään, että tuo tankissa olevaa klommoa, että onkohan niin, että se ohjaustanko iskee siihen tankkiin, kun tää kuluu. Eli tämähän oli pyöristynyt, nythän mä oon hitsannut tähän kamaa ihan hemmetisti lisää, että nyt tää on niinku symmetrinen, tää on ehkä liian rajoittava nyt, mutta mä vielä sitten hion sen sopivaksi sitten paikallaan, kun näkee, että missä kohtaa sen pitää rajoittaa. Mutta nyt siinä on ainakin materiaalia riittävästi. Tää oli ihan semmoinen ohkaiseksi mennyt. Ja se oli hyvin epäsymmetrinen toiselta puolelta. Niin nyt siinä on metallia riittävästi siihen, että se tulee rajoittaa. Tuolla on vielä noin sisemmät kolot soodapuhalla vielä. Ja se mikä näille on nyt seuraavaksi, niin täällä on tämmöistä tiettyä pintaruostetta. Ja täällä rungossa on kanssa, mitkä ei kaikki lähtenyt pois, niin mä vedän näille fosforihappokäsittelyn näille metalleille vielä. Jotta neille he ruostuu ennen epoksia. Ja tätä mä tosiaan vähän kittaan tuolta alapuolelta. Vaikka se nyt ei siitä mihinkään näy, niin jos sen joku nostaa ylös alasin, niin onhan se kivemman näköinen, että siellä ei ole noita klommoja. Mutta joo, runkonumero näkyy nyt selvästi. Jos joku pystyy tuosta runkonumerosta sanoa tämän vuosimallin. Tämä on
241447. Mä laitan sen tuohon ruutuun vielä. Mut semmonen runkonumero. Tonne mä jätin muuten ihan pikkasen alkuperäistä maaliin tän kilven alle. Ihan sen takia, että tää on se alkuperäinen valkoinen. Sieltä se ei ole kellastunut, niin mä saan tosta täsmäytettyä sen väri tälle rungolle. Eli valkoinenhan sit tulee. Runko alkaa olla hyvällä mallilla ja tästä on hyvä jatkaa. Sitten olisi tää moottori. Mä en ole tällaista koskaan purkanut, mutta kaasari näytellään 20 millisellä. Koppa lähtee tältä puolelta irti, kansi lähtee tästä tai pytty irti, niin tulppa on ihan irti. Niin ei kai siinä. Lähdetään vaan purkaa sitä. No purku alkoi sitten. Siitä otetaan kaasari pois ja kaikki hilppeet pois. Ja valutetaan sieltä öljyt pois. Sitten me otetaan pytty auki. Joo, meillä on pytty auki nyt. Ja mäntä näkyvillä. Tiivisteet oli ihan hyvässä kunnossa, toi ylempi. Pieni lohkeama tossa. Voidaan katsoa näitä myöhemmin. Tää alempi tiiviste on kyllä nyt selkeästi, tää on ollut joku väärä tai sitten on itse asiassa tää on kyllä itse leikattu. Joskus. Tän pitävyydestä emme ihan takuuseen. Tänne on laitettu myös silikonia väliin, mitä ei käsittääkseni kuulu. Täytyy ne rapsuttaa pois, että kyllähän toi tiivisteellä pelkästään on tarkoitus tiivistyä. Tämä on ihan hyvässä kunnossa, me voidaan katsoa sitä myöhemmin, koska mä nyt tässä päätin sen, että koska täällä ylipäänsä tässä oli likaa nyt niin paljon. Ja jos me katsotaan näitä öljyjä, mitä täältä tuli ulos, niin nämä on todella roskaset. Täällä on jotain tämmöisiä paloja joukossa. Mä en oikein tiedä, onko sitä vaihdettu koskaan. Ja siellä on tosi paljon roskaa tuolla sisällä, eli se nyt oli viimeinen niitti sille nämä öljyt, että otetaan se auki kokonaan. Mä haluan kuitenkin nähdä, että missä kunnossa toi kampiakselin laakerointi on, niin jos mä jätän sen näin, niin mä en näe. Ja mä haluan nähdä myöskin, että onko tuossa kuinka monta vaihdetta tuolla, onko se ihan vakio sisältä ja näin. Mutta katsotaan noiden osien kuntoa, pytyn kuntoon, niin hetken päästä kun ollaan saatu tää ihan oikeasti osiksi. Sitten lähdettiin räjäyttää. Sieltä otetaan mutterit irti ja mäntä lähtee siitä seuraavaksi. Sitten me otettiin tuolta auki tuo koppa ja rattaat pois ja sitten me lähdettiin seuraavaksi avaamaan tuota vauhtipyörää ja se vaati vähän remmeliä, koska toi ulosvetäjä ei mahdu. No sitten magneetto otetaan irti ja sitten me halkaistaan koppaa eli kaikki ruuvit pois sieltä ja merkataan ne, että mikä oli mistäkin. Koska tosi jostain syystä oli erilaisia ruuveja, vaikka ne taitaa olla samanlaisia kaikki. No sitten vähän koputtelua ja naputtelua, koska se oli liimattu, niin saatiin se irti ja sitten sieltä koko pakka levahti käteen ja sitten ruvetaan äkkiä korjaamaan niitä takas paikoille. Ylimääräiset öljyt pois ja osat pihalle sieltä. Sitten toi kytkinkellon sokka naputeltiin tosta irti ja ammuttiin tykillä se irti. Eli moottori on nyt purettu osiksi ja ollaan tässä niin sanotussa sotkuvaiheessa. Tää on aivan se kauhea vaihe, koska tää näyttää hirveältä. On likaisia osia, öljyä ja seuraavaksi olisi sitten, että nämä pitäisi puhdistaa. Se on siinä mielessä miellyttävämpi, että sit niitä on kiva käsitellä sitten, kun ne on puhtaita. Mutta katsotaan tosta nyt ensiksi tämän moottorin kunto ja mitä mä tähän tuun tarvii. Niin otetaan tosta kamera ja katsotaan. Eli siinä meillä on nyt tämä moottori. Tässä jäähdytysrivastossa nyt sinänsä ei ole mitään. Tää putsataan. Täällä oli 2 tiivisteet, niin kuin kuuluukin, josta ylempi, siitä on lohjennut palane. Alempi on vähän niin kuin itse tehdyn olonen. Ja tämän istuvuus on ollut vähän niin ja näin. Se on mennyt tossa esimerkiksi tonne kanavaan. Ja tossa on ollut kans liian ahdas toi.
Eli tää on joku itse tehty. Sinänsä varmaan pitänyt kyllä. Pytty. Sylinteri. Mä voin ottaa tuosta lähempiä kuvia, mutta täällä nyt sinänsä ei oo mitään. Täällä on ihan pienet naarmut täällä sisällä, jotka ei tunnu kynnellä, mutta ei ole ruostumista. Ja toisella puolella sama juttu. Tuossa on yksi, joka tuntuu jopa kynnellä. Miksi muuten on tommonen? Eli tuolla seinämässä on yksi isompi naarmu. No männä sinänsä ei ollut jälkiä. Mä en tiedä, onko mäntä vaihdettu joskus. Mäntä oli tän näköinen. Täällä on ihan ehjä. Ja männän renkaat liikkuu ihan kevyesti. Ei ole mitään karstoutumaa. Jotenkin tää viittaisi siihen, että ei ole kauhean vanha tää mäntä. Mutta mä todennäköisesti uusin tän silti, koska nää ei paljon maksa. Ja tämähän oli tällä 10-millisellä tapilla. Jossain tomoksissa on ollut 12 millisiäkin, mutta mä en muista, oliko se sitten niin, että niissä vanhemmissa oli, mutta se nyt ei ole oleellista. Vaihteisto, sitä mä oon nyt miettinyt, että mä todennäköisesti tuun lisäämään sen 5. rattaan tähän, eli 5. vaihteen. Vaihteiston mun mielestä nämä rattaat on hyvässä kunnossa, ja tässä ei sinänsä mitään. Nyt jos joku kysyy, että saaks mitä vielä jotenkin kasaan, kun mä vedän nämä rattaat pihalle, niin en tiedä, saan mä sen jotenkin kasaan, mutta onko se oikein, niin sitä ei tiedä. Mutta mä tosiaan ajattelin vähän, että sen 5. voisi lisätä tähän. Tässähän on tämmönen holkki. Tää on ilmeisesti korvannut just sen 5. rattaan. Mä en tiedä mihin tää on oikein iskeytynyt ja miksi tää on näin väliä. Kuuluuko tää mukaan olla tällainen? Tämähän on niinku liian iso holkki tähän. Mutta tässä on tämmösiä hakkaumia aika paljon täällä alaosassa. Mä en oikein tiedä mihin tää on sit niinku hakannut. Mut siinä on hyvä syy lisätä se 5. ratas, kun mun käsittääkseni tää holkki jää sitten pois. Eli se tulee tänne se ratas. Eli tähän tulee se isompi ja tohon tulee se pienempi. Tuohon pakkaan, eli tohon. Sitten tää vaihdesiirtejä. Jos mä oon ymmärtänyt oikein, niin nämä kuluu, mutta tässä ei nyt iso kulumaa oo. Mutta kertokaa mielipiteenne siitä, että kannattaisiko tuo haarukka vaihtaa vai ei. Joo, sen verran tosta. Yritän katsoa, että kumpi puoli tästä puolesta. Kyllä. Eli tää missä on aivan järkyttävässä kunnossa, mutta noin niin kuin liian puolesta. Mutta tää Stefa, eli Campeaksen toisen pään Stefa, oli pullahtanut ja täällähän oli öljyä sisässä. Mä en tiedä, että ei varmaan tää sytkäyksikkö ole kauhean hyvin toiminut. Sinänsä nää ei ole kauhean kovaa kiinni nämä Stefat, kuten näkyy. Ja tää on ihan kivikovaa muovia. Eli tämähän on varmaan ollut semmonen kuminen. Näillähän käy yleensä niin, että ne kumiset kovettuu ja sitten ne ei pidä enää yhtään mitään. Eli toi oli ainakin pullahtanut sieltä pois. Ja tämä magneetto oli aika öljyssä just sen takia, että tuolta on päässyt öljyä tulee tuolta Campeakselin puolelta. Mä en oikein tiedä, mitä tähän kannattaisi uusia. Ilmeisesti tätä kondensaattoria uusitaan ainakin. Eli tavallaan semmoista kuluvaa osaa, jolla varmistettaisiin se, että tämä kävisi. Kertokaa. Mä en nyt mihinkään CDI-sytytykseen vaihda koska alkuperäisyys. Tämä magneet on pyörä tai vauhtipyörä, miksi tätä kutsutaan. Tässä mä jouduin vähän hiomaan, että mä sain tämän ulosvetäjätyökalun. Tää ei mennyt kierteille, johtuen siitä, että joku oli joskus vähän hakannut vähän rajusti, niin se oli vienyt tuosta ton alkukierteen, mutta se, kuten näitte, niin toimi ihan hyvin sen jälkeen.
Miten muuten? Laakeroinnit itsessään on mun mielestä ihan hyvässä kunnossa, mutta ehkä ne kannattaisi kaikki vaihtaa uusiin. Näissä laakereissa ei mitään sinänsä ihmeellistä. No, sitten tämä kampiakseli kiertokankiyhdistelmä. Nämä laakerithan mä nyt joka tapauksessa vaihdan. Siinä oli jonkun verran mun mielestä välystä, mutta mikä on sitten normaalia? Sama, että pitääkö tämä vaihtaa kokonaan? Tässä nyt on pieni välys, mutta varmasti niin kuuluukin. Pitäisikö vaihtaa tuo holkki? Jossain malleissa oliko se niin, että uudemmissa sitten tulee tähän tuommoinen neulalaakeri. Vähän ton tyyppinen, mä en nyt muista mistä tää on, mutta pienempi. Niin tulee neulalaakeriversio tuommoisen kuluvan holkin sijaan, että olisiko se järkevä päivittää tuommoiseen neulalaakeriversioon. Mun mielestä niitä oli olemassa. Tässä on jonkun verran pikkasen tämmöistä ruostetta. Eli kun tää on seissyt pitkään, onko tää nyt sitten ylöspäin vai alaspäin, niin tässä menee selkeästi raja molemmin puolin, missä se on niinku ottanut vähän ruostetta. Että onko tää niin, että putsataan ja paikoilleen vai uusitaanko? Mikä olisi parasta? Mitä muuten? Tää kello on ihan ok kunnossa. Tää lukkoprekka uusitaan tietenkin täältä sisältä. Tässä oli joku osa oli ihan saamarin löysällä. Olisiko ollut kytkin itsessään? Niin se ei ollut oikeastaan kiinni ollenkaan. Ja mä en ole ihan varma, oliko siinä vääränlainen mutteri, kun siinähän pitäisi kaiket olla sellainen lukitseva kruunumutteri, niin tässä nyt ainakaan sellaista ei ollut. Tosin tässä ei ole kyllä lukkosokkaakaan, että en ole enää ihan varma. Muuten uusitaan kaikki. Eli tuo ratas, tää oli muuten myöskin löysällä tää eturatas. Tämähän on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 piikkinen. Jos en ole ihan väärässä, eli nyt on takaratas 35 piikkinen, eturatas on 13 piikkinen. Jos en ole ihan väärässä, niin alun perin setup on ollut 10 piikkinen edessä ja 35 takana. Ja tämä 13 piikkinen ainakin saattaa sitten vaikuttaa siihen, kun tässä ei nyt ole tehoa, kun se 1,5 heppaa, että jaksaako se vetää tällaisella vai pitäisikö sinne vetää vähän pienempi. Et jos se alkuperäinen on ollut 10, niin 11 tai 12 piikkinen ehkä enemmänkin olisi sopiva. Tuo on varmaan joskus vaihdettu. Joo. Se vitosvaihde, sehän tuo sen about 5 kilsaa tunnissa lisää. Ja senkin takia, jotta me ei ylitetä, enkä mä tiedä kulkeeko toi edes niin tehonsa puolesta, mutta jotta me ei ylitetä sitä Suomen nopeusrajoitusta mopoille, niin siinäkin mielessä pienempi eturatas vitosvaihteen myötä niin voisi olla järkevä varmaankin. Mutta kertokaa kommenteissa. Joka tapauksessa stefat vaihdetaan. Laakerit vaihdetaan ainakin kampiakseliin. On hyvin mahdollista, että on vaihdan kaikki laakerit tosta. Ja Stefohan vissiin niin 4 tässä nyt sitten on. Joo, 4. Eli tää tosiaan jonkun verran tänne oli ainakin vuotanut öljy, joka näkyy sitten täälläkin, että niin, päästään niistä eroon. Kaasari itsessään, sitä mä en ole vielä avannut ja se tapahtuu ensi jaksossa, mutta nyt oikeastaan meillä on tilanne se, että mä tiedän suurin piirtein saan tästä mitä osia mun täytyy tilata tähän moottoriin. Mä pesen kaiken ja sitten me aletaan kasaamaan. Sitten semmonen kysymys muuten vielä. Mä oon nyt jostain syystä nähnyt aika yleisesti, täälläkin on massaa laitettu tiivisteen lisäksi. Ja se on mun mielestä karan verran erikoista. Eli se on yleensä joko tiiviste tai pelkästään massaa. Niin miksi ihmiset laittaa? Autossa se olisi ihan no laittaa sekä tiiviste että massaa. Eli se on jompikumpi aina valmistajalla. Että onko nämä niin huonoja nämä tiivisteet vai miksi ne joudutaan laittamaan massaa, vai onko nämä niin kierroja nämä osat, ettei ne ilman massaa istu. Ja miksei sitten laiteta pelkästään massaa. Niin kertokaa sekin. Meillä se oli vähän sama kaikissa.
osissa, että nämä täytyy nyt sitten rapsuttaa. Ja nämä on ollut vähän monesti sillä, että vähän paikallisesti massa on ja sitten massaa ei ole. No, esimerkiksi tässä ihan varma, että onko täällä alapuolella. On siellä vähän ehkä ollut. Ja jotenkin se tuntuu, että tässä niinku sivellään aina noissa videoillakin, niin ihmiset sivelee nämä niinku ihan täyteen, kun normaalistihan siellä laitetaan se yksi ura vaan, joka menee aina tämän pultin sisäpuolelta. Niin ei sitä ole niinku syytä sotkea ihan joka paikkaan sitä massaa. Mut joo, en tiedä. Mietinnäs vielä, että vedänkö pelkällä. Mielellään vetäisin pelkällä tiivistäjällä niin kuin kuuluukin. Joo, täällä nyt on sitten vielä kasa erinäköisiä ruuveja, muttereita ja kaikki, että selvitellään sitten niitä. Ja toivotaan, että nämä pakatkin, jos huomasitte, että näissä on jotain, näähän levahti tietenkin nämä pakat aika lailla silleen niin kuin, no tää pakka ei, koska tämähän on prässätty vissiin nämä kiinni, että tämäkin täytyy varmaan muuten prässää se vitosvaihteen takia niin auki. Mutta tämä esimerkiksi pakka levahti kyllä jo kertaalleen ihan. Ja näissähän on oleellista se, että kummin päin nämä rattaat tulee. Että nehän ei istu kuin toisinpäin niin kuin tavallaan oikeisiin positioihin. Että mä tarkistan ne vielä. Ja täälläkin oli jotain tämmöistä simmilevyn näköistä. Tai eikö toi nyt ole simmilevy? Kun siinä on prikka ja sitten siinä oli yksi simmilevy. Ja sama taisi olla tuolla siirteessä. Täällä on 2 simmilevyä. Itse asiassa täällä on 3. No, ne paksuudet lukee niissä kyllä. Että niin. Onko nämä tosiaan kaikki simmattavia? Mistäs tää nyt tipahti? Ehkä se oli tuo. Nyt se on siellä. Eli jatketaan sitten tämän Soliferin osaltani tulevissa videoissa. Eli tästä lähtee nyt osia seuraavaksi tilaukseen. Mä tiedän miten näiden perusteella, että mitä mun täytyy tilaa, jotta tää saadaan mintti kuntoon. Sitten puhdistetaan nämä. Tuolla on nyt pienempiä osia vielä, mitä puhdistetaan. Samalla että mä tilaan kaikki muut noin pikkuhilppeet, mitä tästä puuttuu tai oli viallisia niin, etten pysty kunnostamaan. Ainoa sääli on nyt se tosiaan se takarauta, mistä oli mainintaakin, että se on vaikea löytää. Näin se tosiaan oli. Se oli tosi vaikea löytää. Enkä mä sitä löytänytkään, joten mä en tiedä, käykö tässä niin, että mä ton mun tuhooman hitsaan vielä 9 kappaleeksi ja oikasen sen. Ja niin, no se jää nähtäväksi. Jossain vaiheessa nuo kaikki osat lähtee sitten maalaukseen. Että nuo isot osat on niinku valmiit tossa. Ja sitten kun saadaan nuo pienemmät vielä mukaan, niin lähtee maalaukseen. Ja kromaukseen nyt varmaan lähtee kanssa osia, koska kaikki ei saanut uusina ja varsinkaan nyt kromiosia, niin niitä ei kyllä löytynyt. Niin. Sitten noi entisöidään noin nykyiset. Mut näin. Niin jatketaan tässä sitten ensi kerralla. Mä en osaa sanoa, koska tää jatkuu, tää projekti. Mutta palataan siihen ja katsotaan sitten. Ennen kevättä kaikki kuitenkin tapahtuu. Jes, kiitos, moro! Jaa, ei ole kyllä mitään käsitystä näistä. Tässä meni nyt auto-osatkin sekaisin. Tää on mun mielestä Porschesta. Nää pitäisi nyt saada jotenkin kyllä kasaan vielä. Tai sitten joku muu ratkaisu on keksittävä.